Tää on mun PvP-HC Finni, jolla pelaan pelkästään PvP-servuissa. Private chat on aina päällä ja player indicatorsit pois. Bounty kasvaa aina 10 milliä per 24 tuntia in-gameissa. Tavoitteena on selvitä mahdollisimman pitkään elossa ja olla rank 1 PvP-HC. Onnea hunttaamiseen! No niin, nyt on tullut viimein aika tehdä uusi PvP-HC, koska viimeksi kävi näin. Okei, mä nyt en saa ihan tähän sitä 43 playeria. Mun pitää tappaa 10 dragonia, että saan sen. Eli saattaa olla, että tein jo uuden HC Ironmanin tai PvP HCn, mutta sen matka päättyi aika lyhyesti. Jotenka nyt on aika tehdä uusi. Ja tärkein asia on itse asiassa heti tähän alkuun, eli pitää olla luukki tällä akkoontille. Tähän määrittää koko tämän akkoontin tästä alkaen, jotenka tämä on silleen todella merkittävä asia. Käytetään tähän vähintään ehkä pari tuntia aikaa. Näin, nyt on akkoontti valmis. Tällä voidaan vetää oikein hyvin. Nyt ihan ensimmäisenä asiana, ennen kuin tehdään yhtään mitään tällä akkoontilla, tehdään 2 juttua. Private chatti, aina päällä, ei poikkeuksia ikinä. Ja toinen asia, ekaa kertaa player indicatorit pois päältä. Elikkä minimapissa ei lue kenenkään nimiä, eikä ole helpompaa nähdä ketään, jotka sua hunttaa. Nyt vedetään tutorial läpi, sen jälkeen otetaan bondi tuolta mainilta ja aletaan pelaamaan. – 14 päivää, confirm ja noin. Nyt on membu, aivan brand new accountti, HC Ironmanin, player indikaattorit pois päältä ja priva aina onilla. Let's go! Tää alku on oikeesti aina vaikein näissä akkoonteissa, kun lumpis pitää pyöriä. Tää on aika hot spotti kuitenkin loppupeleissä PvP:ssä. Sitten aloitetaan tää X marks the spot questi tosta. Toivotaan täällä edelleen ketään. Ei, täällä on. Mä unohdin tuossa aloittaa itse asiassa 2 muuta questia, mitkä mun pitää aloittaa täällä lumpissa, jotenkin mun on pakko mennä takas tonne. Aloitetaan toi Rune Mysteries ja sitten myös Q2 Assistant. Ja noin. Sieltä ekat levut. Ja eka questi tehty. Tosta saadaan Beginner Clue. Ja sitten tällainen lamppu, millä saadaan expaa yllättäen HPC. Sieltä tulee 11 HP. Let's go. Ja nyt on tullut ensimmäisen treenin aika, eli katsotaan tuosta pickpockettaamalla tievingi 5, että saadaan sitten aikanaan Tiitä stoolata tuolla Varrokissa. Ja tuosta 5 tieving. Isoja levuja. Tosta myös ensimmäinen biisi Warm Clothing ja Blue Hunteri toppi. Mietin, että on ehkä järkevämpää ottaa tästä tätä ruokaa, tästä Varrokista. Niin tällä pärjää varmaan paremmin myös tuolla Security Strongholdissa. Näillä eväillä. Ja näin. Sieltä vähän lamppuja. Eli tuosta otetaan HP:ta. Ja nyt, koska tarvitaan rahaa, on aika tehdä Security Stronghold. Ja tää menee kyllä todella hyvin verrattuna ehkä mihinkään muihin kertoihin, koska mulla on 15 HP ja sentään jotain ruokaa mukana. Ja näin on vedetty tämäkin, eli 10k sieltä massia, let's go. Ei helvetti, mutta unohtu hakea ne boost. Takaisin. Ja näin on quits tehty, ja tosta saadaan nyt ekat levut, Hunteri ja Slayeri ja naps. Ja sitten nyt ostetaan myös ensimmäiset runeet tälle akkoontille.
Tää riittää. Ja näin. Gertruden kissa on hoidettu takas himaan. Ja questi on tehty. Sieltä tulee nyt kissa, joka on tähän alkupeliin erittäin oleellinen asia. Ja 13 cooking kakku. Jee. Niin, ja noin on tehty myös tämä todella tärkeä questi. Ja nyt seuraa eeppisin battle tätä peliä. Eli tää pitää tappaa 4 kertaa tää vihollinen. Ja noin on battlet heitetty. Nyt vaan pitää päästä täältä hännästä pois. Nyt taas 26 HP. Okei, tuli enemmän kuin ajattelin. Ja nyt on kompatti melkein 11. Seuraava homma onkin se, että lähdetään Vilduun hakee 25 bonea, että saadaan se viimeinen avain siihen Demon Slayeriin ja saadaan se insta-tele auki. Ja noin, nyt pitäisi olla 25 bonea ja nyt viedään nää tonne Witch Toweriin ja sen jälkeen voidaan avata se katskene sieltä Varrokista. Niin, ja tuosta 5 fishing. Nyt voidaan kalastaa minnoveita. Yes, se on helvetin hyvä. No niin, nyt sitten on aika ostaa Chronicle, jota käytetäänkin niinku aika kauan ja aika paljon. Se riittää nyt alkuun. Nyt näyttää todella pelottavalta kyllä tää inventori. Mutta mä epäilen, että tähän hätään peliä mulla ei ole vielä yhtään hunteria. Eikä täällä nyt ihan luonnollisestikaan varmaan ketään oo. Jotenkaan kyllä tästä varmaan selvitään. Finistaan silleen toi Rune Mysterious Questi, joka on free questi. Voidaan alkaa tekee RCtä sen jälkeen. Ja sitten toi Demon Slayer siihen pisteeseen, että saadaan toi Silverlight haettua Varrokista. Yeah. Nyt voidaan myös teleporttaa tänne Essence-maanille. Ja saadaan tästä toi diarysteppi tehtyä. Noin, nyt tää katskene aukee, kun mennään tohon. Toivottavasti nämä maget ei tapaa mua. Elikkä tästä tulee tällainen katskene. Ja tämän katskenen jälkeen tää instance on aina tässä, kunnes tämän questin tekee niin kuin loppuun. Noin, nyt lähdetään pois täältä. Ja tästä lähtien tänne pääsee sitä aina piipaan. Nyt toivotaan, kun mennään Vilduun ekaa kertaa, että tässä ei ole kukaan venaamassa. Muuten se on vähän niin kuin game over. Ja nyt ollaan toisella puolella mappia. Siistä. Samalla kun ollaan täällä Strongholdissa, niin aletaan vetää agilityä, että se edes joskus tulisi vähän korkeammaksi, joten nyt on erittäin hyvä aika aloittaa ensimmäisenä päivänä. Vedetään täällä 10 agility, että voidaan sitten mennä Draenoriin ja alkaa saamaan rooftopeista noita Mark of Grace. Nyt on aika tehdä täällä Ardyn puolella vähän questejä, ja mistäpä muustakaan nyt voisi aloittaa, kun Play Chicken, fuck! Ja nyt aloitellaan tehdä... Ei vittu. Okei. Ja nyt aloitetaan vähän questien tekemistä täällä Ardyn puolella. Aloitetaan täällä Plague Chicken... Vittu, mä en enää vedä kertaakaan! Ja tuosta Plague tehty... Nyt tuleekin sitten alkupeli varmaan pisin projekti, kun pitää vetää yli 30 tää Thieving. Ja oikeastaan mitään niinku kovin hyviä metodeja ei oikein oo, eli ei lähde Kourendiin. Mut sinnekin, no, ollaan tässä nyt hetken aikaa, keräällään vaikka näitä foodeja tähän alkuun, niin kyllä se tästä. Ja tuosta ei ihan vielä, mutta nyt tulee 32 Thieving, joka meinaa sitä, että nyt voidaan tiefaa rogueita. Lähdetäänkin Vildusta hakee nyt rogueilta toi Poison Daggeri.
Tää on kyllä kieltämättä melko kuumottava tilanne, mutta tää on vaan pakko tehdä, jos meinaa sen Poison Daggerin hommaa. Ja täällä samalla kun ollaan Deepissä, niin mennään tonne Wilderness Caveen. Ja sieltä haetaan yhteensä 10 noita Quam Leafeja. Voidaan sitten Jungle Potion questin jälkeen vetää Hixad questia varten toi 10 herbi, vai mitähän se nyt tarvii. Ei oo todellista. What? Nyt kävi kyllä tuuri. Nyt täällä kun ollaan samalla Vildussa, niin ostaa muutamia runeja täältä Storesta pois. Ainakin noi Cosmic Runet kiinnostelee. Näillä muilla me ei nyt tehdä ainakaan vielä mitään. Ja nyt kokeillaan sitä tuuria. Onnistuuko? Jappi. No. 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 Miksi? Okei, vielä yksi mahdollisuus. Come on. Yes. Sitten katsotaankaan tässä menee. Pitää saada Opali ja Rusty Sword. Ja sieltä tuli Rusty Swordi. Itse asiassa mä oon täällä vielä niin pitkä, että mä saan sen Opalin myös yhteen toiseen questiin. Ja noin, sieltä tuli myös Opali. Nyt voidaan lähteäkin sitten menee täältä. Hän on edistynyt vähän tätäkin questia täällä. Nyt lähdetään seuraavaan. Nyt on taas Monka S moment, ettei nää tapahdu. Nyt jos tulee DC, niin mä kuolen. Mutta tuskin tulee. Eli tuolta. Ja nää heitetään tänne pataan. Paitsi eipäs heitetäkään, koska mä en puhunut sille tyypille. No niin, nyt nämä heitetään tänne. Tuosta vaan. Oli siinä. Easy as that. Ja pam. Noin, nyt on herbi auki. Ja näin on taas yksi quest tehty. Täältä tulee 1 miljoona leveliä meetingiä. Noin. Ja näin on nyt Biohazard-questi tehty. Nyt pääsee edistämään vähän Tardiaryä. Mä en varmaan tee sitä vielä loppuun kuitenkaan, koska mä haluan ottaa sen lampun tuohon HPC. Ja sitä varten pitää tehdä pari muuta questiä yllättäen. Ja tän stepin jälkeen tää diaro on tehty. Mä voisin hakea sen keipin, mutta mä luulen, että mun kannattaa se vasta hakea sitä, kun mä saan tän lampun otettua tohon HPC. Lähdetään ihan uuteen paikkaan, mennään Brimhaveniin ensimmäistä kertaa. Tehdään Jungle Potioni, kaivetaan viimeinen pala sitä Claw Hunter outfittia ja sitten vähän kalaa tuolle kissalle, tai kissoille ylipäätään. Tadaa! Tässä on nyt varmaan tarpeeksi näitä karoja. Näillä pärjätään ihan hyvin alkuun. Tänne voi tulla takaisin, kun vaikka on vähän korkeampi toi fisu. Niin näitä saa vähän enemmän myös näitä kaloja aina sitten kerralla.
Nyt lähtee saatana kalliot tulille. Ja näin, Dixat questi tehty. Sieltä tulee vähän miningia, herbiä, gold bareja. Ja nyt pääsee sitten keräilemään niitä juttuja tuonne museoon ja saamaan lisää HP:tä. Mä päätin tässä nyt, että mä lähden tekemään muutamia questejä, missä mä tarviin vielä magee, niin että mä saan samalla HP:tä. Et mun ei tarvitse olla museossa niin paljon kalastella RNG:lle niitä lamppuja. Ja mä teen nyt samalla sen, että mä teen sen diarin tuolla Ardyssa loppuun, eli haen vaan rewardin ja pidän sitä lamppua nyt sitten mukana inventorissa jonkin aikaa, koska mä haluan nyt näistä kissoista myöskin saamaan rahaa. Tai itse asiassa, nyt kun mä oon vielä täällä Varrokissa, niin mä teen täällä ainakin yhden questin vielä. Elikkä Shield of Arav. Ja tähän mulla on kaveri. Ja koska mulla oikeesti ei oo kavereita, niin mä teen mun uudella omalla accountilla tän questin. Aika surullista, mutta elämä on. Ja tästä taitaa tulla myös muutamasta GP:tä, ellei mä ihan väärin muista. 600 GP:tä. Nice! Mutta mikä tärkeintä, tästä saa tonne kudoksia tonne museoon. Niillä kudoksilla sitten pystyy aikanaan tekee Bone Voyage questin. Ja nyt pitää mennä tekemään muutama muu questi, mistä noita kudoksia saa. Tää alkupeli on kyllä silleen vähän ärsyttävä toisaalta, että tässä tulee koko ajan vastaan juttuja, mitä ehkä voisi tehdä matkalla. Nyt kun mä menen tonne Faladoriin päin, niin mä teen tuossa matkalla ton Doric-questin, ettei tarvitse enää koskaan sitäkään murehtia, ja siitä saa ihan pikkusen lisää myös miningia. Ja miningi auttaa monissa asioissa. Ja noin, siitä voidaan käyttää Doricin anvileita jatkossa. Ja tuli myös yksi levy miningia. Nice. En mä enää edes tiiä. Siis koska mä oon täällä, niin nyt mä teen tän questin. Koska miksei? Siis mulla on questcape ennen kuin mä oon 15 levuinen. Mutta joo. Mutta niin 300 GP:tä tulee rahaa. 4 quest pointtia. Se on kyllä jo sekin paljon. Nyt mä pääsen vihdoin tekemään ne värit tänne, mitä mä olin tänne joskus tulossa tekemään. Jotenka voidaan tehdä se Goblin questi. Ja näin on tehty tämä questi. Sieltä tuli ekat crafting-levut itse asiassa. 1 gold bar lisää, nice. Ja nyt voidaan tehdä sitten aikanaan Lost City questi. Nyt mä lähden sinne Ardyyn. Ja näin nyt saadaan vähäksi aikaa inventoriin permanent slotti, eli tää lamppu. Noin, se pystytään käyttämään vasta kun mulla on 30 HP. Mutta mikä suurempi asia itse asiassa on toi keippi. Eli nyt päästään tolla telettelee sitten ympäri mäppiä. Ja itse asiassa eikä siinä vielä kaikki, koska nyt me voidaan palautella näitä kissoja jatkossa tänne. Ja näistä jokaista tulee se 200 deathrunea, joka indikoi suoraan 20 koota rahaa, kun ne käy törkkäämässä sellaiseen storeen. Ne runeet, noilla runeilla varsinaisesti mä en tee mitään vielä tässä kohtaa peliä, mutta raha kyllä kelpaa.